Moi! Me pelataan Minecraftin alfaa. Minecraftin alfaa. Se tieto ääni. Se oli alfa ääni. Se tietoa vasemmalla ylhäällä. Niin se on Minecraftin alfa 1.2.6. Noin hakkaa puuta. Mä en oo rahalle sellainen. En mä paistanut sitä, missä oli ne kaivoja ne. Mennään katsomaan minun yleisin maailma, missä me ollaan. Tankki. Jos on tämä World 1, sitä mä en poista ikinä. Mennään tähän. Joo, mä spawnasin tälle taloon. Tää oli se minun... Mä oon tehnyt tän kaiken itse. Onko olla ihan joitakin? Eiks mä saan tohon? Joo, tää on mun suojapaikka. Tää on mun suojatalo. Mä pystyn pistämään gravelia torchien päälle. Mä näytän miten gravelia. Tää osalta näytti graveli. Mut se ei oo enää ton näköinen. Tää on hyvin vanha tekstuuri. Mennään tänne. Ja mennään torchin lähelle. Kato graveli. Jos tekee näin. Se pois. Menee pois. Tupla graveli. Joo. Ja Povellakin on vanha juttu kans. Kato. Ei oo animaatiota. Sama arkuilla. Ei animaatiota. Joo. Ja uunissakin on vanha tekstuuri. Melkein kaikissa on joku vanha juttu. Jutussa. Tämä pistää chestiin. Kana kyllä siellä on. Vaikka. Ota höyhen. Kohta minun pitää tehdä farmi. Silloin on mobi. Joo, otan 50 tämä. Moodin. Niin. Puun lopussa. Joten me menee hakkaa puuta. Ei oo tarvinnut pitkään aikaa hakata puuta. Joo. Miksi hakkaat kädellä? Joo, mä sain armoria. Mutta silläkin on vanha tekstuuri. Joo. Aika monilla jutuilla on vanha tekstuuri. Nyt minun pitää. Jos käy fallaan, okei? Niin kuin äskeisessä maailmassa. Tai hukkuu. Joo, on myös armori juttu kans. Joo, tommonen juttu. Täällä on myös armori juttu kans. Ei ollut XP:tä tähän aikaan. Jos se tuli beta 1.8. Ei alfa. Toi alfa tuli 2009 tai 2010. Jo 2010.
niin minun piti craftata hoe. Mun pitää tehdä semmonen weightiparvi. Mä tarvitsen tuohon aikaan myös pukeja. Maps-palminereitakin oli lisätty Imdevissä. En tiedä, mitä on tapahtunut noin blokeille, mutta ja siellä on skyblokkeja. Niin. Joo, sänkyjäkään ei ole lisätty. Ne lisättiin beta 1.3. Joo. Toi ääni oli beta 1.7 asti. Joo, kiitos katsojille. Tää oli vain alfan käyntiä. Tässä oli se. Tää oli minun maailma alfassa. Ja vähän se. Niin, se Vorti 2 aloitettiin. Mutta tykätkää. Tykätkää ja tykätkää. Kommentoikaa ja supatkaa. Kiitos katsojille ja moikka!